Moikka, mä oon Mea Joukodelta ja tässä on Maisa. Ja tänään me esitellään teille Eelin Sokerin kujan 31,5-neliöistä kaksiota. Mennään katsomaan. Tässä ollaankin olohuone- ja keittiöyhdistelmässä, eli avokeittiö löytyykin tästä mun vasemmalta puolelta. Ja sieltä löytyy tiskikonetta, uunimikroyhdistelmää, jääkaappia, jääkaappipakastinta sitten tuolta. Tähän mahtuukin helposti vaikka pyöreä ruokapöytä. Päästään tähän olohuoneosioon, niin ihana sohva ja tähän vastapäähän muhun mahtuu sitten TV-taso. Vierestä löytyykin makuuhuone, missä on liukuovet molemmilta puolilta, eli se on kiva tilan jakajana. Tänne mahtuukin sitten helposti 160-senttinen sänky yöpöydillä ja mukavasti on kaappitilaa. Nyt ollaankin jo eteisessä. Eteisestä pääsenkin sitten suoraan tänne kylpyhuoneeseen, joka on aivan unelma, koska se on niin tilava. Sinne mahtuu helposti normaalikokoinen pesukone, joka on edestä käytettävä. Peilikaapit on täällä, mihin mahtuu niin paljon kosmetiikkaa. Olisiko tässä sinulle uusi joukoti? Joo! Vuokraathan asunnon meidän nettisivujemme kautta.